Roostarsin hyökkäyksen koordinaattori Jens Holmström, aika kinnattava tappio Krokodilesia vastaan, niin mikä meni hyökkäyksessä tiellä? No ihan selvästi ne oli varmasti kattonut tota nauha, millä esimerkiksi Wolverinski sai meitä ahdinkaan, eli painit meidän pelirakentajalla, ja meillä ei reagoitu siihen tarpeeksi nopeasti tänään, että kun saatiin se vähän korjattu, niin meni hyökkäys. Mun mielestä liikutti paljon sen jälkeen paljon paremmin, mutta Red Zoneissa meillä on edelleen ongelmia. Sen kanssa pitää harjoitella vielä paljonkin. Oliko toi Krokodilesin puolustuksi näytti erinäköistä lukkia sitten, kun Johnson tuntui, että pallot karkas pahasti vastustajan käsiin? Ei mun mielestä. Se, mitä nyt sai irti tuolta Jyväskylän nauhasta, niin kyllä se oli ihan melkein sama. Että ehkä vähän enemmän ne oli niinku 4 puolustuksen linja meidän frontissa, mutta se oli se niin sanottu 30 frontti, missä ne blitzasi vähän eri suunnista, joka aiheutti ongelmia, mutta kyllä me tiedettiin, mitä ne tekee. Että ei vaan mun mielestä niin sanottu executattu tarpeeksi hyvin. Mikä sitten oli, olisiko pitänyt pistää enemmän lyhyttä palloa, nopeasti pallo liikkeelle vai? No kyllä siinä kutsuttiin aika paljon sellaisia, missä oli lyhyitä vaihtoehtoja. Nyt pitää katsoa nauhalta, että oliko ne niinku oikeasti auki. Mutta kyllä meidän niinku laitahyökkäilijöillä oli ongelmia, kun ne pelasi aika fyysistä peliä niitä vastaan. Et ei oikein päästy irti niitä, kun ne niin sanottu reititti niitä, vaikka ollaan koko talven täällä tai kyllä harjoitella. Lähdetään nyt sitten, kun vastustajat varmaan tietää, että mikä tuottaa teille vaikeuksia, niin mitä lähdetään sitten seuraaviin peliin? Kyllä mun mielestä meillä on niinku ratkaisu niinku siihenkin. Nyt pitää vaan niinku siellä kentällä niinku pystyy niin sanottu suorittamaan ne omat tehtävänsä kunnolla. Ja sit suojata QB:tä tietysti, ja Robertin vielä painottaa, että lyhyttä poisto tulee painottaa. Alright, kiitos, tsemppi.